on Teichmann niin ikään. Venäjä johtaa kisaa. Ruotsi siinä ehkä tuntumassa Norja ja Italia kahden ja 2,3 sekunnin päässä. Ja siitä lähtevät ankkuriosuuden miehet matkaan. Ustjukov on kovassa paikassa. 20-vuotias venäläinen keulapaikalla. Halvarsson seuraa Nordtug ja sitten siinä on Hofer, pääsevät kantaan. Ja nyt tulee Axel Teichmannille taka-ajo. Ja kun tiedetään vielä, että Teichmann ei niin terävästi yleensä lähde, niin miten tässä tulee sitten käymään? Ja Sveitsi on 24 sekunnin päässä kärjestä. Charkki simahti aika lailla, kun oli siellä mäen päällä 3 sekuntia perässä, nyt 15. Kyllä vain. Ja täällä Lari Lehtonen. Suomi siis mäen päällä 1.16. Kärjestö Suomi on 11. Toki minuutin edellä Kanadaa, mutta tsekki on 12 sekuntia Suomen edellä. Ja Ranska ja Yhdysvallat, jonka kanssa Suomi siinä pitkään taivalsi, niin ovat siellä 8 ja 9, ovat lähes puoli minuuttia Suomea edellä. Ja näin lähtevät ankkuriosuudelle myös Ranska ja Yhdysvallat ero kärkeen minuutin. Eli Japani ei tullut sitten siihen ryhmään tietenkään, kun porukka keulilla lisäsi vauhtia, niin Japani on 7.56 kärjestä, Ranska ja Yhdysvallat on minuutin, tsekki minuutti 20 ja Suomi 11 minuutti 26 sekuntia. Lari Lehtonen lähti rohkeaan vauhdinpitoon, mutta ei pystynyt ylläpitämään sitä tahtia ja väsy tuli ja siitä niin Matti Heikkinen matkaan. Heikkinen, joka oli täällä 12-15 kilometrin kisassa, hiihtää nyt yksin ja yrittää tavoittaa edellä hiihtävää tsekin Martin Jaksia. Jaksista saisi kyllä hyvän kaverin tuohon ankkuriosuudelle, mutta nihkeää on pääseminen 10 parhaan joukkoon tänään. Joo, ja tämä on kyllä nyt mielenkiintoista kissa-hiirileikkiä, että malttaako kukaan lähteä pitämään vauhtia vai Saksan tulee ilman muuta nousemaan tähän Joo. ryhmään ja tuleeko Sveitsikin vielä 24 sekunnin päästä, mutta kyllä tämä aika kyttäilyksi menee. Niin, ei löytynyt haluja vauhdinpitoon. Italian Hofer on siinä keulapaikalla, sitten Venäjän tämä nuori Ustjukov, sitten Ruotsin Halvarsson. Nordtug lähtee siinä sitten nousuun tuohon viereen ruotsalaisen ohi. Ja näin se oli, että Saksa lähti 15 sekunnin päässä kärjestä tälle osuudelle, niin ei ollut minkäänlaisia vaikeuksia. Ja otetaan Sveitsi mukaan leikkiin. Remo Fischer on siinä tulossa joko. Ja Nordtug menee ankalla. Ei herranjestas. Joo, tämähän olisi ollut hyvä, kun Lari olisi vähän pienempänä pystynyt tuon väliin pitämään, niin Mattilla olisi ollut jopa mahdollisuus tulla tähän ryhmään, koska tämä on aivan kävelyä nyt. No tässä huomaa tosiaan tämä miesten ja naisten viestihidon ero, että naiset ei harvemmin kyllä nähdä mitään tämmöisiä kyttäilypätkiä naisten kisossa, että kyllä ne miehet sen hoitaa, että ehkä heillä on enemmän itseluottamusta ja luottoa siihen omiin kykyihin sitten tämmöisessä tilanteessa. Ja ainakin tämä ensimmäinen 3,3 mennään varmaan aika rauhallista tahtia, mutta onko tuossa porukassa? Vähän tuntuu, että siinä ei löydy eväitä Nordtugin lyömiseen kovalla matkavauhdillakaan. Ei siinä oikein löydy sellaista tahtia. Ensimmäinen kierros on toki rauhallinen, mutta löytyykö jatkossakaan? Kyllä tämä niin vahvasti vaan nyt koko ajan vaan vahvistuu se, että Norja tämän leikin vie. Ihan jatkuvasti. Vahvemmin ja vahvemmin. No näin se yleensä on kyllä käynyt, että vaikea tuohon lähteä hirveästi vastaan väittämään. Niin kuin siellä ei ole nyt esimerkiksi Koloniaa ankkuriosuudella, joka olisi sellainen vääntäjä. Toki pitää tietysti muistaa, että sprintissä Kriukkov on pessyt Nordtugin täälläkin tuossa loppusuoralla, että aina välillä niitä tulee. Mutta punainen on selkä suorana siinä ja odotetaan, että Fischer ottaa porukka. Joo, ja Fischerkin hiihtää varsin hiljaista vauhtia ja tavoittaa tämän ryhmän. Ei pojat, hiihtäkää. No, ootelkaa vaan Mattia. Axel Teichmann, ei, siinä on ihan nyt. Seuraavaksi siellä alkaa sitten näkyä tätä pitkään jatketa. Niin, Japani oli täältä lähdettäessä 56 perässä. Ranska, Yhdysvallat minuutin. Tsekki 1.20, Suomi 1.26. Kanada 2.40 kärjestä, Kazakstan 13 yli 3 kärjestä. Tämähän näyttää kohta siltä, että hiihdettiin 3 osuutta turhaan. Niin, vahvasti. Ja siellä taustalla näkyy jo nyt Japani, Ranska ja Yhdysvallat. Lähtivät lähes minuutin tämän kärkiryhmän perässä.
Tämä ei ole hyvää mainosta kyllä maastohiihdolle, tällainen ankkuri, jos tämä on ihan kaikkea muuta. Se on nyt sanottava suoraan. Joo, ja kolmikko tulee sieltä ja siellä näkyy Mattikin itse asiassa jo taustalla. Sai kaverilta selät tuosta noin. Mike? No kyllähän se on ihan selvä, että jos nämä nyt tuosta tuon kärkiporukan saa kiinni, niin sitten kun kärkiporukka lähtee taas siihtämään kovaa vauhtia, niin kyllä mä veikkaan, että näillä on sitten vähemmän paukkuja siinä tilanteessa. Niin varmaan on kyllä, mutta... Ei, tämä ei ole kilvahiihto ollenkaan tässä kohdassa. Siinä neljännellä osuudella siis 1,6 kilometrin kohdalla Saksa, Venäjä, Sveitsi, Italia, Ruotsi, Norja yhdessä. Yhdysvallat ja Ranska 22-23 kärjestä, samoin Japani siinä samassa letkassa. Suomi on enää 43 sekuntia kärjestä. 40 sekuntia sai Matti kiinni tuomarista. Ja sitten Tsekki 50 sekuntia kärjestä. Ustjukov tulee luistellen siinä. Toisella kierroksella voisi olettaa, että joku tuossa nyt lähtee pitämään vauhtiakin, koska muuten tämä homma tarjoillaan aivan täysin hampaattomasti Norjalle. Ja se alkaa olla liikaa, ja se tehkää nyt vähän edes Nordhugille vaikeaksi tämä leikki. Olematta yhtään sen puolueellinen, mutta näillekin kisoille tekisi tietysti hyvää se, että joku muu täällä juhlisi kuin tuo punainen meri tänään. Mutta näillä näkymin ei ole kyllä, jollei välinerikkoja tule tai vastaavaa, niin ei mitään hätää. Selät suorana, pojat tulevat tuohon ja lähtevät vielä Georgi-nousuun ja sitten uudelle kierrokselle sen jälkeen. Aurinko porottaa ihan täydeltä terältä ja varmasti se 12 astetta on nyt lämmintä, mitä täällä nyt on. Yleisöäkin 20 000 paikalla, niin saavat ihan nauttia nyt, tai en tiedä nauttivatko tästä kilvan hiihdosta, mutta tunnelmasta ainakin. Kilpailu pitenee sopivasti ja pidempään saa seurata kisa. Axel Teichmann. No taustalla Matti Heikkinen, Matti Heikkinen laskee jo sinne, ja Heikkinenhän tulee tuohon tällä konstilla vielä, jos tämä nyt ihan tällaisiksi leikiksi menee. Joo, kyllä tämä jatkuu ja se on jopa mahdollista, että Matti Heikkinen tulee tähän ryhmään vielä. Näistä kavereista kukaan ei aio tehdä Jörgen Brinkkejä ja simahtaa tuonne nousuun. 2003 muistatte varmaan sen, kun Ruotsi oli selvässä johdossa ankkuriosuudella ja Brink simahti sinne nousuun, minkä mukaan myös tuo yksi ylämäki on nyt nimetty Brink-nousuksi, niin sieltä tulivat sitten Norja ja Saksa ohi. No, Heikkinen tulee miehekkäästi koko ajan, ottaa kärkeä kiinni. Ja kun Matti kärjessä tietää, pojat leikkii kyllä, vain, niin kyllä, Matti mukaan tietää tilanteen ja hänen on ehdottomasti käytettävä tämä mahdollisuus hyväksi. Ei tässä ole mitään menetettävää, että totta kai kannattaa tavoitella kärkiryhmään pääsyä. Mutta se oli kyllä ihan toivoton tuo tilanne, siis kolmen osuuden jälkeen. Suomi oli lähes 1,5 minuutin päässä kärjestä, mutta koko ajan tavoittaa. Toki ei vielä tässä letkassa ole, mutta kuunnellaan Suomen kolmannen osuuden hiihtäjä Lari Lehtosen miettiä. Lari, oma osuus takana. Lähdit iskemään ensimmäisellä kierroksella ilmeisesti aika rajusti. No, se on nyt lähtenyt kisat aika helposti käyntiin, että en ole mitenkään erityisen rajusti iskenyt, mutta lähtivästi sen verran rajusti, että toisella kierroksella tuli jo välikuolema ja sitten oli vaikea enää päästä mihinkään porukkaan mukaan. Että oli vähän semmoista väsyneen miehen menoa tänään. Loppuun asti kuitenkin taistellen ja päätöslenkillä ilmeisesti vauhti taas hiukan löytyy ja kiihtyy. No vähän löytyy, mutta oli se semmoista väsyneen olosta. Että tänään näyttäisi siltä, että hyvin vahvasti, että ei tehty mahdottomasta mahdollista, mutta tuo kärki nyt on näyttänyt tuossa vähän hidastelevaa. Että aika paljonkin itse asiassa. Joo, nyt katsotaan mitä kisasta tulee. Että olisi ollut kyllä hyvä, että itse olisin pystynyt vähän parempaan, niin siinä olisi ollut Matille paljon parempi paikka lähteä sitten taistelemaan. Uran ensimmäinen arvokisa viesti, minkälainen kokemus? No, viesti muiden joukossa. Totta kai siinä oli ekstra latausta ja Musti aloitti hyvin. Ja harmi, etten tänään pystynyt oikein parempaan. Kiitti. Kiitos. Ja ankkuriosuudella nyt toinen kierros käynnissä. Sveitsi, Venäjä, Italia. Siinä kärkikolmikko. Sitten Kalle Halvarsson katsoo. Siinä vierellä on Axel Teichmann. Sitten on Petter Northug. Ja Yhdysvaltain ankkuriosuuden hiihtäjä on leikissä mukana. Chad Elliott. Sitten Ranska ja Japani. Ja Suomi oli lähdettäessä tälle kierrokselle vain 26 sekunnin päässä kärjestä. 10 sekuntia, reilut 10 Japanista.
mutta tuossa nyt keulilla numero 9 Remo Fischer pitää nyt sellaista matkavauhtia, ettei nyt ihan selät suorana tulla kuitenkaan. Ustjukov ja Hofer seuraavat. Ja sitten tulevat Halvarsson, Teichmann ja Nordström. Suomi siis lähdetään tälle kierrokselle enää 26 sekunnin päässä kärjestä. Tšekki 40 kärjestä, Kanada 2.07 keulista. Mihin Halvarsson, Teichmann ja Nordström jäi? Teichmann, Halvarsson, Nordström ja Elliot. Yhdysvallat, Chad Elliot mukana leikissä. Mutta siihen ei enää Ranskaa ja Japania jääty odottamaan. Sinne on kyllä Japani, Ranska tulee seuraavana. Ei pääse letkaan ihan. Ustjukov ja Teichmannin välillä on 5 metrin ero. Ja sitten Heikkisellä on ollut kova jahti päällä, mutta tässä ei mahdu samaan kuvaan. Pike. No, tässä on erikoinen, että toi Teichmann jätti tuohon kolmen kärjen väliin pientä eroa, että en tiedä, onko sitä väsymyksellä jotain vaikutusta vai onko ihan taktista menoa, että nyt taas Nordhukkikin on siellä sitten taas tämän toisen joukon jälkipäässä, että se on taas sellaista energiaa vievää, kun pitää ottaa tuollaisia pikkuspurtteja ja saada taas edellähiihtijät kiinni. Edelleen tuo kuuden joukkueen ryhmä siinä hyvin. Elliot on saavutti jo porukan, mutta nyt tekee tiukkaa sitten jo. Nyt pitää, jos tässä haluaa Nordhukin lyödä, mutta tarjotaanko Norjalle vaan tämä kisan voitto sitten ihan noinkin selkeästi. Ja siellä näkyy Matti nyt sitten taustalla. Ottaa muuten kohta kiinni Japanin ja tässä kuvassa ensimmäisenä väkeä on kapuamassa Ranska. Ja Japanilla siis Akira Lenting ja Ranskalla ja nyt Kärili Apoteau. Kärki taas menee suht maltillista vauhtia tässä kohtaa, että seisoskeluksi meinaa mennä jälleen kerran. Petter Nordhukk tulee laahaamalla siinä letkassa. Nauttii tilanteesta. Katsoo taakse. Hofer. Purkki niin ikään, ei sieltä nyt oikein löydy. Nää taitaa nämä muut pojat tässä hiihtää hopeista ja pronssista vaan. Ja Remo Fischer on tästä porukasta ehdottomasti heikoin sitten kirissä, että hän tässä on kaikkein huonommassa asemassa tässä ryhmässä. Ja Yhdysvallat nousee takaisin tähän ryhmään ja Matti tulee jo siellä taustalla myös. Tuo kuva on niin tumma, ei tähden näkyä, mutta sieltä hän tulee ja ei ole enää eroa noin parikymmentä sekuntia. Tässä tulee Ranska ensin, sitten Japani ja sitten Suomi. Suomi on kilpailussa kymmenentenä. Ei, korjaan yhdeksäntenä, kun Matti onnistui siinä Japanin ohittamaan. Näin ahnaasti Suomi 9.24,2 kärjestä ja lähdettäessä tälle kierrokselle Suomi oli 26 sekunnin päässä kärjestä. Kova on ollut takaa jo tietysti ja voimia se on Matilla tässä syönyt. Mutta kun tilaisuus tuli tähän, niin ilman muuta se pitää käyttää. Silti tässä on enää 5 kilometriä matkaa jäljellä, kärjellä vähemmänkin enää, joten Kyllä tässä nyt pakko ruveta tapahtumaan jotain tässä kärjessäkin, että tuskin viimeistä kierrosta tällaista patsastelua enää harrastetaan. Niin siinä on nyt 6 joukkuetta, että jos vielä jarrutellaan, niin siihen tulee tosiaan mahdollisesti vielä Ranska ja ainakin Suomi mukaan, jos menee ihan käsijarrumeiningissä tämä peli. Tämä kysyy päätä urheilijalta aika paljon, että mikä on se taktiikka ja mihin uskoo rahkeet riittävät. Joo, tämä on todella kova kyllä päälle, että odottaa vaan tuossa, että kukaan ei tee mitään. Kova itseluottamus on kyllä kaikilla loppuun, jos ei rupea mitään tapahtumaan. Maailmankapissa on tällä kaudella hiihdetty nämä viestit 4 kertaa 7.5 ja sillä tavalla ihan hyvä muutos, että ainakin saadaan mahdollisesti sitä vauhdinpitoa, koska nyt jos kyttäillään
5 kilometriä, niin ei sekään kovin hyvää tosiaan lajille tee. Sieltä taisi olla sauvarikko jollakin. Kyllä. Ja seisoskelua edelleen. Sauvarikko. Sveitsiläinen on keulilla. Ja se oli Teichmann. Teichmannilla joo, oli sauvarikko. Mutta ei vaikeuksia. Ja nyt Matti saa jo siellä ohjeita, että ei ole enää kovin kaukana kyllä tästä ryhmästä. Tässä on niin hiljaa menty. Nordtug odotti Oberhofin takaa, jossa Matti Heikkistä jäi odottamaan ja sillä tavalla auttoi. Ja siinä Matti tulee. Mutta tässä tilanteessa ei välttämättä Heikkistä muut tuossa porukassa kauheasti siihen haluaisi. Ja lähellä on jo. Happo tulee hyvällä vauhdilla, on tuossa mäen päällä ja lähtee siitä Sorsin nousun jälkeen laskuun. Ja täällä menee keula. Koko ajan on Heikkinen tavoittanut kärkeä. Mäen päällä ero oli 24. Ei enää ole. Heikkinen on tulossa tähän letkaan mukaan. Laskettelee sieltä, tulee Heikkinen, kun tämä keulaporukka on tässä stadionilla. Luistelee sulassa sovussa Ustjukov, Hofer, Remo Fischer, sitten siinä on Halvars, Nordtug ja Teichmann. Ja Teichmannista ei ole pitkä matka, sillä Heikkinen tuli Eliotin ohi kuin lentämällä. Heikkinen on 50 metriä kärjestä. Matti on tässä tehnyt kovan taka-ajon. Todellakin hän on ollut semmoinen veto päällä ihan koko ajan. Ja katsokaa tätä eroa nyt. Suomi on seitsemäntenä, ero kärkeen 11 sekuntia. Kyllä Matti on joutunut todella kovan työn tekemään tähän, että vai tulee olemaan haastava tuo viimeinen kierros tuossa taistelussa, vaikka pääseekin ryhmään. Kyllä tuo pitää tuntua, kun 1,5 minuuttia hiihtää kiinni. Ei se nyt kuitenkaan pelkästään aivan kävelyäkään ollut tuo kärkiryhmän meneminen. Mutta hienosti Matti on tuohon ryhmään tulossa ja se on tärkeä tuollainen tilaisuus. Pitää aina käyttää hyväksi. Ja hyvällä vauhdin jaolla vetää. Erittäin totta se. Ja kun Matin tietää vielä, niin tuossa viimeisessä nousussa, niin Matti voi pystyä kyllä tekemään aivan mitä vain. Ja tässä vielä kuvaa tuolla, kun Teichmannilla tuli sauvarikko. Nopeasti sai tuon työvälineen siinä hanskaa ja sitten matka jatkuu. Suomi siis 10,5 sekunnin päässä kärjestä, kun lähdettiin tälle kierrokselle. Ja nyt ryhmään tulossa. Ja siinä hienoa. Matti Heikkinen, sinäasunen hiihtäjä, tavoittaa Axel Teichmannin. Ja siinä Eliot on jojossa, on mukana leikissä. Mutta nyt Ustjukov kiristää. Ei, jarrut kiinni. Remo Fischer, hänen on tässä pidettävä nyt vauhtia sopivasti. Ei halua passailla välttämättä, tai ehkä kannata sen verran kovia kirimiehiä. Heikkinen tässä näin. Ajatelkaa vielä se, että Suomi oli siis kolmannessa vaihdossa lähdettäessä tälle ankkuriosuudelle 11. 1.26 kärjestä. Ja nyt mukana. Joo, ja nyt Matin kannalta tietysti ja Suomen kannalta toivoisi, että tässä ei lähdettäisi vielä pitämään vauhtia, vaan pidettäisi tätä kevyttä vauhtia. Se olisi Suomen etu ehdottomasti nyt, koska Matti on niin kovan työn joutunut kyllä tekemään päästäkseen tähän ryhmään. Halvarsson koko ajan vilkuilee siinä taakseen. Ilman haavereita Norjan voittajaa ei vaan löydy sellaista kirkkoa. Muiden mitalien kohtalo on kyllä aika lailla avoin. En siihen tosiaan sitä Sveitsiäkään, niin kuin sanoit, niin kyllähän Remo Fischer on enemmän dieselmies. Kyllä. Sitä mielletään kyllä myöskin Teichmanniin ihan nämä samat, mutta kyllähän Teichmann monesti näissä loppukireissä on yllättävän hyvä. Hofer on nopea loppusuoralla. Mites Halvarsson? Halvarsson on nopea, kyllä hän on sprinteissä osoittanut sen. Ja täällä myös yhdistelmäkisassa oli 7. jo. Matti Heikkinen, jyväskyläläinen, Matti on siinä mukana ja lähtee ohitukseen saman tien. Lähtee ohitukseen, siinä mahtuu 2 rinnakkain. Juuri näin. Hyvä, ja Matti. Sieltä puskee. Nyt on vauhdin pitäjä löydyttävä. Ja täältä löytyy se rohkea mies. Suomi nousee viestissä toiseksi. Ruotsi johtaa, Suomi on toisena. Ja Matti tietää sen, että tuossa seuraavassa nousussa ylämäessä on se paikka. Sitten se Brink-nousu ja se ylähylly vielä siellä. Ja nythän se tuli sitten ihan tilaukseen, se mitä meidän kuvaajamme Esa Fils toivoi, että se nousu vedettäisiin sinne ylös asti, sinne pöllipinolle saakka, niin ai, siinähän mitattaisiin sitten, että keneltä löytyy sitä potkua vielä ja rutistusta tälle viimeiselle kierrokselle. Joo, ja Matti varmaan laski tuossa, että siinä on vähän näitä hita Remo Fischer ja Axel Teichmann näytti välillä olla vähän kuin jojossa siinä, niin laski, että pitää mennä ohi heistä. Ja
mutta kyllä Matilakin nyt totta kai tiukkaan tässä. Sen verran pidetään vauhtia, hän on niin kovaa joutunut hiihtää, että voi olla, että eväät on vähissä. Niin, Suomi käväisi toisena. Tällä hetkellä Heikkinen on letkassa viimeisenä. Norja johtaa, Ruotsi toisena, sitten Italia. Nyt ollaan siinä brinknousussa ja tuosta. Nyt lähti Nortu. Hän kiristää jo täällä ylhäällä, mutta lyö liinat kiinni. Italia seuraa siinä Ruotsin jälkeen, siis sitten Venäjä, Sveitsi, Saksa ja Suomi. Suomi kilpailussa seitsemäntenä. Ja joo, kyllä, ja kyllä nyt näyttää, että ratkaisut tulee tapahtumaan siellä viimeisessä nousussa. Ja kenties loppusuoralla. David Hofer, Italia. On saksankieliseltä alueelta David Hofer. Ja kovassa paikassa on ankkurina. Nordtugilla on 3 viestikultaa uralta. Ja jahtaa nyt sitä neljättä. Jerdalle, Rönning, Rötte petasivat hyvät paikat tähän ankkuriosuudelle Nordtugille. Kun nyt viimeistä kertaa tullaan tänne ylös. Ja ei Heikkinen siinä nyt oikein pysy enää tässä. Joo, ehkä oli vähän turha liike Matilta kuitenkaan rynniä sinne, että vähän kulutti voimia, mutta onneksi tämä ryhmä nyt päättää kävellä ja tämä edelleen antaa mahdollisuuksia. Matti on kyllä erittäin hyvä tuossa viimeisessä nousussa, vaikka taistelu. Hänellä löytyy ne uskomattomat voimavarat kyllä siihen viimeisessä nousussa. Niin, ja Matti Happo Heikkinen on ihan varmaan tänään tullut tutuiksi myös nuo maitohapot, että kyllä on ollut kova takaa jo tosiaan tänään. Pike. No joo, kyllä tuosta Matin tekniikastakin jo huomaa, että kyllä siellä ropassa matka painaa jo aika paljon, että alkaa menee jo aika lailla semmoiseksi rajuksi vääntämiseksi, vaikka Matilla yleisestikin on semmoinen aika kova työskentelymeininki, mutta että nyt vielä jotenkin se korostuu siinä. Petter Nordtug, Kalle Harvarsson, ja sitten siinä on Venäjän Ustjukov kolmikkona, Hofer neljäntenä, Fischer ja Taihman seuraavilla, siellä on ne Heikkistä. Ja samaan aikaan kerrotaan kuvan ulkopuolelta, että Sami Jauhojärvi ja Ville Nousiainen ovat täällä suuhymyssä seuraamassa Matin hiihtoa. Ihan varmasti joukkuekaverin hyvä hiihto ilahduttaa tänään. Kyllä on ollut kunnon revitystä. Ja nyt tullaan tätä myötälettä ja kohta lähdetään tuohon vauhdikkaaseen laskuun. Ruotsi ja Norja, kärkikaksikko. Noin, nyt vähän kiristetään vauhtia. Ustjukov tuntumassa. Edelleen peli auki. Sveitsi viidentenä laskettelee Suomi siinä. Kuudentena. Suomi kuudentena. Näin tuli. Saksa pudonnut. Saksan ohi. Eli kuuden sakki tulee Suomi hiihtämään ja se on kyllä erinomaisen hyvä hiihtopoin. Ja tässä näin. Ruotsi ja Norja. Vähän eri on ajolinjat pojilla siinä laskettelee. Halvarsson 4 metriä edellä. Ja nyt vain tiukka veto päälle. Ja lähtee Nordtug jahtaamaan tässä. Halvarsson on laskenut, että tässä on paikka iskeä. Ruotsi johtaa, Norja toisena, sitten tulee Venäjä, Italia, siinä kärki nelikkoon. Näiden kesken, kun tämä peli ratkaistaan, siltä vahvasti näyttää. Kyllä, ei oteta Sveitsiä mukaan, ei Suomea, ei Saksaa enää. Halvarsson keulilla, Nordtug seuraa hyvin ja pelottavasti lähtee norjalainen loikkaamaan tuohon. Lyö liinat kiinni, löytyy vielä pelisilmää, ei hakkaa ihan täysiä tuohon kiinni. Ja kyllä, todella vahvoilla on ja täällä Heikkinen harpoo hurjaa kyytiä. Ja tulee ohittamaan Sveitsin. Sveitsin Remo Fischerin ohi ja Suomi on nousemassa kilpailussa viidenneksi. Näin, siltä näyttää tuolla Zorzin nousun päällä. Ja Ruotsilla keulapaikka, Norja toisena. Ja nyt tullaan maaliin hetken kuluttua jo, Venäjä kolmantena. Ja sitten siinä on tiukassa paikassa myös Italian Hofer. Näinkö on, miten on Halvarssonin kiri. Kriukov täällä on näyttänyt loppukirjassa, miten pystyy Nordtugin lyömään. Se nähtiin sprintissä, mutta tässä on matkaa taivallettu. Ja nyt 2 metriä edellä on ruotsalainen. Nordtug tulee ja sitten lyödään. Oikein tosissaan tullaan viimeistä 100 metriä. Nordtug tulee ruotsalaisen ohi. Tulee jälleen kerran ja voittajana maaliin Norja. Tämä ei yllätä ketään. Nordtug, heidän etevä kiritykki, se ratkaisi tämän pelin loppusuoralla. Ruotsi ottaa hopeaa, sitten tulee bronssille, tulee Venäjä ja sitten tulee Italia neljänneksi. Ja Suomi on viides. Kyllä, aivan loistava veto tässä. Matti Heikkistä on kiittäminen tästä hiihdosta. Suomi on viides ja jälleen kerran nämä miehet hiihtivät hyvän arvokisan viestin. Se on todettava. Alakanttiin ovat nämä kisat muuten menneet kutakuinkin koko porukalta, mutta nyt tuli viides sija 11,7 sekuntia kärjelle hävinneenä. Matti Heikkinen ankkurina, hän on kyllä ollut sellaisessa lennossa tänään, että upea nousu, kuittasi Sveitsin viimeisessä nousussa ja sitten tulee Taihman on loppusuoralla väsähtäneen oloisena.
on 7. Ja ero on sitten jo yli 40 sekuntia. Näin se vaan. Tuo kärkiporukan jarruttelu avasi Suomelle hyvän paikan. Heikkinen oli tänään iskussa ja se ajamisen ilo se kai tänään sitten löytyi. Se kuullaan varmasti haastattelussa. Japani oli tänään 8, 54 sekuntia kärjestä, sitten Ranska 9, 55,6 kärjestä. Tietysti Matti joutui tosi ahtaalle, kun 1,26 oli eroa kärkeen kolmen osuuden jälkeen. Eikä ei sitä osattu uskoa, että sieltä vielä tullaan, mutta tämä oli näiden kärkijoukkueiden ankkurihiihtäjien osalta sellaista passailua, että se paikka piti käyttää, se Matti käytti hienosti. Suomi siis 5. Ero kärkeen 11,7 sekuntia. Norjalle kultaa, Ruotsille hopeaa.